Moi! Eli siis mä ajattelin, että mä teen nyt videopostauksen, kun mä en jaksanut kirjoittaa tonne mun blogiin. Ja no, mä tiedän, että mä kirjoitin sinne joku aika sitten, että mä en tee näitä videopostauksia ennen kuin mulla on se järkkäri. Mutta niin mä kuitenkin ajattelin, että mä teen tän. Mä en tiedä miksi, mutta kun mä en vaan jaksanut kirjoittaa. Ja nyt kun mä menin vähän niinku meidän olkkariin vähän valoisampaan huoneeseen kuin mun oma huone, niin täällä jotenkin näyttää, että kuvanlaatu on paljon parempi. Ja näin. Mutta mä tiedän, että se ääni kohisee vielä. Mua ärsyttää se ihan tosi paljon, mutta sille ei vaan voi mitään. Ja siitä järkkäristä vielä, että mä oon levittänyt niin kuin meillä kotona kaikki järkkäristä, kaikkia kuvia, että porukat tajuisi, että mä todellakin oikeasti haluun sen järkkärin. Ja näin. Sitten mitähän mulle kuuluisi? No, mut valittiin Ysien gaalan järjestämisryhmään. Eli siis, no joo, jos ette tiedä, niin sillä siis järjestetään, kun Ysit pääsee pois, niin semmonen gaala Yseillä. Niin saa aina joku tietty teema. Niin nyt on ainakin ihan superhyvä teema, mutta mä en saa sitä tässä sanoa. Ja no sitten mä oon huomannut, että mun koulunkäynti on menossa päin persettä. Ja no, mun pitäisi tehdä asialle jotain, mutta mä en vaan pysty keskittyä just matiikan ja kemian tunneilla. Mä vaan voin. Ja niin. No, mä ajattelin, että mä ihan jonkun ajan päästä laitan kuvia siitä mun rippimekosta. Ja siis mä tajusin ihan just, että ei herra tai just vähän aikaa sitten, että mulla on se ripari ihan kohta se rippileiri. Ihan justiinsa, että ei herra niin juhlienkin on vain 2 viikkoa. Silleen wow. Ja se olisi oikeesti tosi siistiä, jos mä saisin sitten silloin 10. päivä sen järkkäri, että mä voisin ottaa kunnon kuvia niistä juhlista ja kaikkea tällaista. Ja sitten kun me lähdetään silloin 23. päivä ensi kuuta sinne Barcelonaan, niin sielläkin olisi tosi kiva ottaa niitä kivoja lomakuvia ja tälleen. Ja no, mun tämän päivän meikki on tämmönen smokey eye. Mä en tiedä näkyykö se tossa kamerassa. Mutta siis mulla on, mä tein ihan normaalisti noin kajalla, noin vinksit, siivet tonne. Silleen, että mä teen yleensä silleen, että mä teen eka ohuin rajan ja sitten mä rupeen niinku 2 ohutta rajaa ja rupeen täyttää niitä sit sisältäpäin. Ja sitten tietty mä laitan yleensä aina, no jotkut tekee silleen, että ne laittaa kajalin päälle noin luomivärit ja tälleen. Mutta mä yleensä laitan alle. Eli ihan normaalisti niinku valkoista kimaltavaa. Ja sitten justiinsa mustaa tonne kulmiin. Ja sit mä yleensä vetäisin sen tonne, niinku se näkyy nyt tästä, mä en tiedä. Mutta tonne siipeen saakka sen mustan. Ja sit mä häivytän sen tietenkin. Ja näin. Ja sitten tänään mä meikkasin vielä mun äitin. No, mä oon kyllä vähän pelottu, mutta tuli siitä oikeesti ihan hyvän näköinen siitä meikistä. Ja näin. Mutta hei, oikeesti, antakaa mulle postausehdotuksia ja millaisia postauksia mun pitäisi tehdä. Yksi toivomus on tullut, että mä tekisin huonepostauksen. Mutta mä en sitten oo varma. Mä teen varmaan sen vasta sitten, kun mulla on se järkkäri. Ja niin. Mut kertokaa mulle ehdotuksia. Kommentoikaa ja käykää kattoo mun blogi. Kiitti, moikka!